Hei suomen kielen opiskelijat! Tämän videon avulla voit kuunnella Suomea ja harjoitella puheen ymmärtämistä, erityisesti puhekielen ymmärtämistä. Videossa on myös muutama idiomi. Veera kertoo uudesta työstään puhekielellä. Ensin harjoittelet kuuntelemista. Ja kuulet pelkän tekstin normaalilla puhenopeudella. Sen jälkeen kuulet tekstin hieman hitaammin ja näet myös kuvat, jotka auttavat sinua ymmärtämään enemmän. Sen jälkeen näet vielä koko tekstin kirjoitettuna. Lopuksi kysyn sinulta viisi kysymystä. Tämä video on hyvää harjoitusta myös ykitestiin. Voit räätälöidä videon omien taitojesi mukaan. Voit esimerkiksi kuunnella kaiken tai voit myös hypätä ensimmäisen kuuntelun jälkeen suoraan kysymyksiin. Näet videon aikaleimat videon kuvauksessa. Jos haluat käyttää apukieltä, voit valita käännöstekstin videon asetuksista. Aloitetaan. Veera kertoo työstään. Moikka moi. Siis mä olin niin onnellinen, kun sain kesätöitä kahvila apulaisena. Mä hain aika moneen paikkaan ja meinäsi jo luopua toivosta, kun mitään ei löytynyt. Onneksi mä sitten tajusin kysyä tästä ihan läheisestä kahvilasta, että olisiko siellä tarvetta kesätyöntekijöille. Ja jippii, Mulle näytettiin vihreitä valoa. Oon nyt ollut reilun kuukauden hommissa ja tykkään tosi paljon. Me tehdään töitä kahdessa vuorossa. Aamuvuoro alkaa seiskalta ja loppuu puol neljältä. Myöhäisempi vuoro alkaa yhdeltä ja loppuu puol kympiltä. Mä en osaa sanoa, kummasta vuorosta tykkään enemmän. Molemmat ajat on tosi kivoja. Kun mä tuun aamuvuoroon seiskaksi, siellä on jo paikalla omistaja Iiris ja kokki. Iiris on se sama nainen, joka haastatteli mut kesän alussa. Se on tosi kiva ja reilu pomo. Iiriksen, kahden kokin ja mun lisäksi meillä on töissä kaksi muutakin apulaista. Mäpä kerron nyt vähän siitä, mitä kaikkea mun töihin kuuluu. Aamuvuorossa mun tehtäviin kuuluu ensin auttaa Iiristä laittaa vitriini valmiiksi. On tosi tärkeää, että kahvilan tuotteet ja hinnat on esillä, että asiakkaat näkee helposti, mitä on tarjolla. Aamusi menee tosi paljon kahvia. Mä en itse juo kahvia, mutta tykkään tosi paljon sen tuoksusta. Ja vaikka itse sanonkin, musta on tullut Iiriksen opissa aika hyvä tekeen kahvia. Sen lisäksi, että se maistuu hyvältä, sen pitää myös näyttää kivalta. Lounasaika on meillä yleensä kiireisin. Meidän vetonaula on terassimeren meren rannalla. Se on aurinkoisella säällä aina täynnä. Silloin mun täytyy olla tosi ripeä. Joskus tuntuu, että juoksen pää kolmantena jalkana, mutta se on ihan hyvä juttu. On tosi kivaa, että meillä riittää asiakkaita. Niin kuin usein suomalaisissa kahviloissa, meilläkin asiakkaat tilaa ja hakee tuotteet kassalta. Mun tehtävä on pitää pöydät siisteinä. Jos on iltavuorossa, niin suljen ovet ysiltä. Sen jälkeen imuroin, ja varmistan, että kaikki jää siistiin kuntoon. Iiris ja iltavuoron kokki huolehtii keittiön siivouksesta. Tämä on niin kiva kesätyöpaikka. Tykkään ihan kaikesta. Työkavereista, asiakkaista ja tietysti palkasta myös. On kyllä tosi kiva saada vähän rahaa säästöön syksylle opintotuen lisäksi. Kuunnellaan sitten tarina uudestaan, tällä kertaa hieman hitaammin. Nyt voit myös käyttää kuvia apuna puheen ymmärtämisessä. Jos haluat, voit myös hypätä suoraan puheen ymmärtämisen kysymyksiin. Veera kertoo työstään. Moikka, moi! Siis mä olin niin onnellinen kun sain kesätöitä kahvila-apulaisena. Mä hain aika moneen paikkaan, ja meinäsi jo luopua toivosta, kun mitään ei löytynyt. Onneksi mä sit tajusin kysyä tästä ihan läheisestä kahvilasta, et olisiko siellä tarvetta kesätyöntekijöille. Ja jippi! Mulle näytettiin vihreätä valoa. On nyt ollut reilun kuukauden hommissa ja tykkään tosi paljon. Me tehdään töitä kahdessa vuorossa. Aamuvuoro alkaa seiskalta ja loppuu puol neljältä. Myöhäsempi vuoro alkaa yhdeltä ja loppuu puol kympiltä. Mä en osaa sanoa, kummasta vuorosta tykkään enemmän. Molemmat ajat on tosi kivoja. Kun mä tuun aamuvuoroon seiskaksi, siellä on jo paikalla omistaja Iiris ja kokki. Iiris on se sama nainen, joka haastatteli mut kesän alussa. Se on tosi kiva ja reilu pomo. Iiriksen, kahden kokin ja mun lisäksi meillä on töissä kaksi muutakin apulaista. Mäpä kerron nyt vähän siitä, mitä kaikkea mun töihin kuuluu. Aamuvuorossa mun tehtäviin kuuluu ensin auttaa Iiristä laittaa vitrini valmiiksi. On tosi tärkeää, että kahvilan tuotteet ja hinnat on esillä. Et asiakkaat näkee helposti, mitä on tarjolla. Aamusi menee tosi paljon kahvia. Mä en itse juo kahvia, mutta tykkään tosi paljon sen tuoksusta. Ja vaikka itse sanonkin, musta on tullut Iiriksen opissa aika hyvä tekeen kahvia. Sen lisäksi, että se maistuu hyvältä, sen pitää myös näyttää kivalta. Lounasaika on meillä yleensä kiireisin. Meidän vetonaula on terassimeren rannalla. Se on aurinkoisella säällä aina täynnä. Silloin mun täytyy olla tosi ripeä. Joskus tuntuu, että juoksen pää kolmantena jalkana. Mutta se on ihan hyvä juttu on tosi kivaa, että meillä riittää asiakkaita. Niin kuin usein suomalaisissa kahviloissa, meilläkin asiakkaat tilaa ja hakee tuotteet kassalta. Mun tehtävä on pitää pöydät siisteinä. Jos on iltavuorossa, niin suljen ovet ysiltä. Sen jälkeen imuroin ja varmistan, että kaikki jää siistiin kuntoon. Iiris ja iltavuoron kokki huolehtii keittiön siivouksesta. Tämä on niin kiva kesätyöpaikka. Tykkään ihan kaikesta. Työkavereista, asiakkaista ja tietysti palkasta myös. On tosi kiva saada vähän rahaa säästöön syksylle opintotuen lisäksi. Seuraavaksi näet koko tekstin. Jos haluat vielä lukea sen kerran itse, paina paussia. Jos haluat harjoitella myös ääntämistä, niin lue teksti ääneen. Huomaa, että teksti on kirjoitettu puhekielellä. Voit painaa paussia nyt. Seuraavaksi voit testata taitojasi viisi kysymystä. Kuuntele ja lue kysymykset. Kun näet tämän merkin, voit painaa paussia ja miettiä vastausta itse. Aloitetaan. Numero yksi. Miksi Veera melkein luopui toivosta, kun hän etsi kesätyöpaikkaa? Miksi Veera melkein luopui toivosta, kun hän etsi kesätyöpaikkaa? Vastaus tulee nyt. Hän haki montaa kesätyöpaikkaa. Hän haki montaa kesätyöpaikkaa. Tai kesätyön saaminen oli vaikeaa. Kesätyön saaminen oli vaikeaa. Numero kaksi. Mitä Veera tarkoittaa, kun hän sanoi, että kahvilasta näytettiin vihreää valoa? Mitä Veera tarkoittaa, kun hän sanoi, että kahvilasta näytettiin vihreää valoa? A. Hän sai kävellä suojatien yli. B. Hänen työpaikkahakemus hyväksyttiin. C. Hänelle annettiin lupa hakea töitä. Oikea vastaus on B. Hänen työpaikkahakemus hyväksyttiin. Hänen työpaikkahakemus hyväksyttiin. Numero kolme. Kuinka monta työntekijää kahvilassa on? Kuinka monta työntekijää kahvilassa on? Vastaus tulee nyt. Kahvilassa on kuusi työntekijää. Iiris eli omistaja, kaksi kokkia ja kolme kahvila-apulaista. Kahvilassa on kuusi työntekijää: iiris eli omistaja, kaksi kokkia ja kolme kahvilaapulaista. Numero neljä. Mitä Veera on oppinut tekemään hyvin esihenkilönsä iiriksen avulla? Mitä Veera on oppinut tekemään hyvin? Esihenkilönsä iiriksen avulla. Vastaus tulee nyt. Hän on oppinut tekemään hyvää kahvia. Hän on oppinut tekemään hyvää kahvia. Numero viisi. Mitä idiomia Veera käyttää, kun hän kertoo, että lounaan aikana hänellä on kiire. Mitä idiomia Veera käyttää, kun hän kertoo, että lounaan aikana hänellä on kiire? Vastaus tulee nyt. Hän juoksee pää kolmantena jalkana. Hän juoksee pää kolmantena jalkana. Kuinka paljon ymmärsit tästä videosta? Ymmärsitkö 100 prosenttia? Opitko jotakin uutta? Lisäsin videon loppuun Veeran tarinan kirjakielellä siltä varalta, että sinua kiinnostaa lukea myös se. Jos haluat, voit siis lukea tarinan myös kirjakielellä. Jätän sen tähän videon loppuun. Huomioithan, että tämän puhekielisen tekstin voi kirjoittaa kirjakielellä usealla eri tavalla. Tämä on vain yksi esimerkki. Kiitos, että katsoit ja nähdään pian.